Office 365, vahvan tunnistautumisen määritys ja käyttö tekstiviestillä. Tämä ohje neuvoo tunnistautumisen määrityksessä ja tunnistautumistavan ja välineen käytössä. Tunnistautumisvälineenä tarvitaan puhelinta, joko työ tai oma. Sitä tarvitaan, kun Office 365 -sovelluksia, kuten sähköpostia, käytetään muualla kuin työpaikalla. Keskustele esimiehesi kanssa, mitä puhelinta käytät tunnistautumisessa. Puhelimen valinnasta on lähetetty esimiehille erillinen ohje. Tunnistautumistavan ja puhelimen määritys. 1. Tee alkuvalmistelut, eli käynnistä tietokone ja kirjaudu käyttäjätunnuksella ja salasanalla. Jos tietokone on ollut pitkään auki tai lukittuna, sammuta ja käynnistä se uudelleen, jotta tunnistautumisen asetukset tulevat voimaan. 2. Tunnistautumisessa tarvitset puhelinnumeron ja puhelimen. Ota puhelin valmiiksi esille. 3. Avaa selain Internet Explorer tai Chrome, jolloin HUSin intranet avautuu. 4. Kirjaudu intraan antamalla oma käyttäjätunnuksesi eli työsähköpostiosoitteesi muodossa etunimi.sukunimi@hus.fi. Sen jälkeen klikkaa seuraava. Syötä salasana ja klikkaa kirjaudu sisään. 5. Tämän jälkeen avautuu ikkuna Lisätietoja tarvitaan. Sen jälkeen klikkaa seuraava. Tämän jälkeen avautuu suojauksen lisätarkastuksen ensimmäinen vaihe. Valitse nuolivalikosta todentamisen puhelinnumero. Valitse nuolivalikosta maa tai alue. Valitse Suomi. Valitse menetelmäksi Lähetä minulle koodi tekstiviestillä. Syötä puhelinnumero, jota haluat käyttää kirjautumisessa. Lopuksi klikkaa seuraava. 6. Tämän jälkeen avautuu suojauksen lisätarkistuksen toinen vaihe. Saat tekstiviestin +44 tai +1 alkuisesta numerosta. Avaa tekstiviesti ja katso 6-numeroinen koodi. Kirjoita numerokoodi selaimen ikkunaan. Klikkaa Tarkista. Kun tunnistautuminen on hyväksytty, klikkaa Valmis. Tunnistautumisen käyttö. Kun kirjaudut Office 365 -sovelluksiin, esimerkiksi sähköpostiin, Skypeen tai intranettiin muualla kuin työpaikalla, esimerkiksi kotiverkosta, sinua pyydetään hyväksymään sisäänkirjautuminen, jonka jälkeen saat tekstiviestin puhelimeesi. Jos haluat, että omalta tai työnantajan päätelaitteelta ei kysytä lisätunnistautumista uudelleen 3 päivään, laita rasti ruutuun, älä kysy uudelleen 3 päivän ajan. Työnantaja voi muuttaa aikamääritystä tarpeen mukaan. Saat tekstiviestin +44 tai +1 alkuisesta numerosta. Avaa tekstiviesti ja katso 6-numeroinen koodi. Kirjoita numerokoodi selaimen ikkunaan. Klikkaa Tarkista. Tunnistautuminen on valmis. Lisätietoja löydät intranetin haulla Office 365. Katso kohta Vahva tunnistautuminen. Apua voi pyytää ATK-avusta.